No niin, tervetuloa Kekkelemään Kossin olen Seiska. Ja tänään jatketaan Outlast Whistleblower. Ja nyt mä pelaan yksin tänään. Ja me pudottiin viimeksi tänne. Katsotaan mitä täällä. Timmy. Näin pääse. Mennäkään tänne pitää mennä. Tänne. Oh, fuck me. Joo, mä en oo sun voi. Klonkku, kun se puhuu itekseen vai miten? Niin... Miksi se enää puhuu? What? Holy fuck! Joo. Täällä ei jokki. What? Okei, terve herra. Mä en täältä mene. Mikä tää place on? Luisa! Hei. Catch us. You give us to him. Kuka? Very bad. Okei. Joo. Tarvitko kuitenkaan säikytellä? What? Onks tuolla välis? Eikö älä mene takas? Fuck me. Eikö älä? Mutta... Te ymmärrät. What? Mitä mä teen? Siirtää! Voinko sitä siirtää? En mä tiiä! Ei vittu! Vai teekö mä huoneutu, että se tyyppi tulee sitten? Mene. Tänne. Mä en tiedä, minne mä menen. Mä tulin täältä. Hyvä. Hyvä kossa. Oh god, mitä? What? Mene äkkiä patterille. Mennäks me tästä? Ei mennä. Miks mä oon täällä nyt? Tää on perrettä. Miks mun piti tippu? Tonne. Vois mä lähteä täältä pois. Batteri. Minä mä menen? Tänne ei pääse, kun tuossa on nuo. Mä arvasin tänne. What? Mitä sä teet? Teleportailet sä vai mitä? Ei. Minä mä meen? Tänne. Minä mä meen? Minä vittu mä meen? Kiipe. Mä en tiedä, mä meen. What?
Tänne. Kö. Vaanko mä vaan... Tännekö? Oh god. Mä kuulen jonkun ja mulla loppuu patterista. Patterista. Ja kun mulla loppuu patteri, tai kamerasta patterit. What? Ooh, what the fuck? Juu, ei. Batteri, kiitos. Tää on ihan vitun outo. Okei, tulee jotain huuto. Ei. Nyt täällä jää hiljasta. Mä kuulen jonkun. Okei, okay, what the fuck. Kuka sä oot? Mitä? Kuka vittu sä oot? Mennään takaa. What? Mä en tiedä mitä tapahtuu. Oh god! Oh fuck. Mitä mä teen? Ei tarvi. Ei vittu. Älä sen sen. Au. Älä. Au. Vittu. Minä mun pitää tosta mennä. No, sulle se vittu novi. Vittu tulee kylmät väreet. Hei pap. Täällä on niin mitä ihmisiä. Hei pap, pääsikö tänne? Ei kai. Ohohohoho, hei pap. Siirrä! Vittu mä kuulen sen! Mä en oo... Mikä vittu paikka tää? Minne vittu mun pitää mennä? Mä haluan päästä pois täältä. Vittu se on siinä! Mene siinä se! Avaa se ovi! Oi saakli! Tänne! YOLO! Oh god, nää... Oh fuck, What? Emma. Rather die than be with me. Joo. Tietenkin. What? Voidaanko me kiipeä tässä? Kiipeä. Tänne vaan. Ai saakeli. Joo, ei. Vittu, mä vihaan tota. Mä vihaan ehkä tota enemmän kuin sitä kannibaalia, koska mä tiedän.
There's a no place like home, joo, mä tiiän, mä oon nähnyt. Mikä se leffa? Oh, The Wizard of Oz. There's no place like home. There's no place like home. There's no place like, oh god. Tää tyyppi nyt tää tälleen. Aukee. Okay. Jaa, mun pitää vittu mennä jonkin. Joo, joo, mennä vittu tänne. Helvetti. What? Mitä sä teet? Kutko? A delicacy to be unwrapped and unwrapped again. What? Kivät silmät. Minne? Onks tää vuoristorata? Uii! Kädet ilmaa. Minne sä raahaat näitä? I've been vulgar. And I wanna say I'm sorry. I just... You know how a man gets what he wants to know. But after the ceremony, I've made an honest woman of you. I promise. I'll be a different man. Yeah. Okay, no. On varmaan raskasta raahata meitä. Mä oon niin läske. I want a family. A legacy. To be the father I never had. I'll never let anything happen to our children. Not like... Tiedätkö, että mä oon mies? Tää tyyppi ei seuraa nyt terveysteiden kautta biologian tunne. Tää no, ne joo, voi adoptoida. Okei, okay, haetaan ne adoptiopaperit. Joo. Mitä? Mitä? Joo, 12 tuntia myöhemmin. Oi. I need you to try to bleed less. No, miten se onnistuu? I know the fairy sex often endure the same wounds with your suffering. What the fuck? But you really need to make an effort. Okei, tää on tosi ahdistava. Anteeksi. No, I'm so sorry, darling. Love isn't for everybody. Okei, reilu tapa. Sellainen on ehkä syrsyt. Jesus, toi on tosi... Tosi kiva näkijästi. Joo, joo, on. Hold still now, darling. All these unsightly hairs. Oh, silky smooth. What the fuck? Montako sillä täällä on? Helvetti. Helvetti. Mitä vittua? Kuka vittu tän on keksinyt? What? Oi, Charlie. Vittu, tää on kyllä mennyt niin pimeäks tää. Tää on vaikka tää ei ollutkaan niinku... Tää aluperin on ollut aika pimeä juttu, mutta tää menee vielä pimeämmäksi. Oh god, onks se meidän vuoro? Mä luulen, että mä mennään sen huvipuistoon, vuoristorataan. Vaikka mä en tykkää vuoristoratasta, mutta mielemmä mä vuoristorataan me... vuoristoradaan, mikä? Oh god. You have amazing bone structure. Joo, kiitos. Mä oon reinaa joka päivä. You're going to be beautiful. This has to suffer some things. It's not pleasant, I know. But just try to endure.
For my sake. For the sake of our children. Okei, no, mä oon edelleen mies, mut... Take long. A few snips of the flesh here and here. Cut away everything vulgar. What? A soft place. Älä sitä leikka. Mä en halua olla nainen. Siis niinku mä oon tyytynyt tähän miehenä olemiseen, että naisen on oleva. Oh god! Hyvä lyönti. Äijä. Mäkin voisin tehdä sen, mutta kun tää mun tyyppiä tottelemaan. Nää tyypit säästää ne mun kamera. Ne on kivoja. Okei, onks mä... Minne menos? Ja mä oon näin alasti. Okei. Oh god. En. Pääsi. Sä oot huora. Mä en oo. Sä oot. Oh god. Voit mennä vähän nopeammin. Mene. En mennyt. Ai. God damn it, toi tyyppi on rasittava ja jos karkuu. Jesus. Pitäisikö mä mennä hiljaa, vaikka tästä on? Ja ne ton. Se vei mun batterit. Fuck me. Edelleen sä oot huora. Miksi mä tein tolleen, mutta juoksen herran jumala. Menee nyt mikä sun nimi, mä en muista. Nyt mä osaan mennä oikeassa suuntaan, että mä vähän aikaa saada enemmän, mutta jos mä nyt sulin se ove. Sulis se! Joo, mä oon jo kaunis, mä oon todella kaunis. Mä oon kaunis kuin sä. Mä voitan kaikki missikisat. Mene. Ikkuna. Hyppää ikkunasta. Mene! Oh. Iso. Niin. Okei, mutta eiköhän tähän hyvä lopettaa. Se on ihan kaamea tyyppi. Mutta jos tykkäs, niin tykätkää. Tilatkaa kanavassa, että lisää. Mä kasvan olen 7. Moro. Loppureijäys.